Moi. Mä ajattelin dokumentoida tätä mun pokettiani vielä nyt ennen kuin se toistaiseksi poistuu käytöstä. Olen siis kuljettanut sitä nyt tässä pussukassa, joka on Sue So Much Sweet. Ehkä mä linkkaan sen. No, kyllä te löydätte sieltä vanhoilta videoilta. Sue So Much Sweet Stuff, olisikohan se ollut niin. No anyhow, mun everyday carry on ollut siis tämä tuossa pussukassa, sitten tämä penaalina. Ja täällä on ollut noi vatun tarrakirjat. Ja sitten muutama oliklipsi. Ja sitten näiden lisäksi mulla on ollut tällainen Tigerista ostettu pussukka, joka on kyllä näkynyt aikaisemminkin. Täällä mulla on tämmösiä random tarroja, mitä mä sitten käytän noissa mun pocket aukeamissa. Sitten täällä on tää mun pocket vihko, johon mä kerään kaikkia tietoja, niin se kulkee tuolla mukana. Eli nämä kolme mulla on siis ollut nyt käsilaukussa koko tämän syksyn mukanani. Ja nyt tosiaan sitten käytännön syistä yksinkertaisesti. Jotenkin tää nyt vaan sotii mun ajatusmaailmaa vastaan. Siitä, että less is more. Joten niin ihana kuin tää onkin, siis kattokaa nyt tätä. Tässä on niinku kaikki täydellistä. Paitsi että se ei mahu kiinni, mutta se nyt on vaan sen takia, että mä en oo saanut siivottua tätä. Näitäkin mun on pitänyt iät ja ajat yhdistää ja vähentää, mutta en oo saanut aikaiseksi. Mutta mä nyt en käy joka ikistä kauppaa läpi, että mistä mikäkin on. Ne näkyy siinä edelliselläkin videolla, koska ei tää setup on nyt varsinaisesti muuttunut mitenkään kauheasti. Mutta lähinnä mä vilautan, että miten tätä nyt on käytetty ja miten onko se toiminut vai ei. Eli tässä on nyt vaan nämä alkuhärpkeet. Sitten tulee vuosisilmäys. Itse asiassa mä voisin nyt tässä samalla kun kerrankin muistan. Oho, nehän tippu. Missä se on se? Tuolla. Vuosisilmäyksellä. Sehän on nyt ohi. Viimeisiä viedään. Ei! Voi perskutaralla. Onne. Tästä piti tulla lyhyt ja ytimekäs video. Ei pitäisi voida säätää mitään ylimääräistä. No se on nyt siellä. Mä korjaan sen sitten myöhemmin talteen sieltä. Siis nämä mun kynnet alkaa olla aika katastrofaalisen pitkät. Niin vähän niin kuin epäkäytännölliset jo. No ensi viikolla siihenkin asiaan tulee muutos. Tosiaan tässä olisi nyt ollut 19 vuoden vilkasulla. Ja sitten on nämä kuukausinäkymät, missä mä oon siis trekännyt tohon mun treeniin liittyviä juttuja. Että milloin on lepoviikkoja. Niin edespäin, mutta sekin on nyt vähän niin kuin jäänyt. Itse asiassa täältä puuttuu joulukuun insertti kokonaan hupsistarallaa. Sitten tässä insertissä, no on harmi kun nämä ei ole akateemisia inserttejä, vaan nämä on vuosi-inserttejä, niin tässä on lasten koulu, syksy, lomat. Haluaisin, että yhdessä insertissä olisi koko kouluvuosi, mutta kun sitä nyt ei ollut sitten saatavissa, sitä pyydettiin, mutta sitä ei saatu. Pitäisikö vähän? Sori, tää taas huojuu tää mun kamera, koska reisisysteemi. Mulla on siis selfie-tikku. Onko puhelin selfie-tikussa ja selfie-tikku reisien välissä. Niin tässä olisi nyt 2019 kevät, lukukausi, lomat. Tääkin vie enemmän tilaa, kun pakko olla kaksi inserttiä sitä varten. Sitten on kuukausi. Näkymät. Tää on niinku mulle toiminut se. Niinku, miten se sanot, niinku eteenpäin suunnittelun. Eli tänne mä laitan niinku ylös ne menot ja sitten täältä siirrän
siirrän tuonne viikkoaukeamille aina kyseiselle viikolle. Tänne tulee siis ne ylös, mitkä ei tule Vilmaan, toisin sanoen. Tässä on lokakuu. Tässä mä oon ottanut tämän poketin käyttöön ilmeisestikin. Sitten marraskuu. Ja joulukuu. Hailey's Handmade Co. Se oli se. Elikkä tää oli siis monthly otsikolla. Ja nämä dashboardit on passport-kokoiset Foxifixiltä. Noi teidän insertit leikattu kahtia. Sitten tulee weekly. Ja tässä on nyt lokakuu viikot. Näissä on siis vaan ihan jotain random tarroja sinne tänne laitettu. En näkyykö edes, onko liian kaukana. Tossa on lokakuun loppua, Halloween viikkoa, onko? Tuolla ainakin Halloween juhlista puhutaan. Sitten tässä on tosiaan, tässä on tyhjät ruudut. Sitten tässä on viivalla. Viivallisia ruutuja. Mä oon vaihdellut näitä aina ihan randomisti. Välillä on puolet ja puolet. Ja tässä näkyy esimerkiksi, kun on vaihtunut insertti, että on viivaa ja on tyhjää. Ei se nyt mua sinänsä ole mitenkään haitannut. Tässä ollaan jo marraskuussa. Jaha, ollaanko me oikeasti laitettu? Jaa, niin on jo joulukuun ensimmäinen päivä. Me ollaan laitettu 6. Sitten joulukuun viikkoja. On ollut vähän hiljaisempaa. Harrastukset siirtyy tauolle ja niin edespäin. On vähemmän menoa. Sitten on tämä viikko. Mun today-merkki. Tässä nämä pitäisi liimata yhteen. Siellä on liimaus pettänyt. Sitten nämä on tämmöisiä random juttuja. Näitähän nyt ei sitten enää kevään puolella mun kalenterissa näy, että katsotaan nyt, miltä se tuntuu. Sitten tässä on mun food-osio, mutta mä en ole koko joulukuussa träkännyt mun foodeja, mutta ne on täällä. Olen siirtänyt ne tänne. Tämä on siis Peanut Planner Cone insertti. Tämäkin, niin kuin kaikki muutkin tähän mennessä. Täällä on siis ruuat ja treeni ja sitten trackeria. Ja sitten mä oon jotain pientä tarraa johonkin sinne tänne laittanut. Mutta tosiaan joulukuussa en oo nyt tätä tehnyt, koska jotenkin joulukuu on ollut tosi, tai no marras-joulukuun vaihe on tosi raskas. Ihan just aava. 10 minuuttia. Ja näin mä oon siis tosiaan näitä inserttejä säilönyt tänne. Tää on se mun ongelma. Tämän takia mä oon nyt toistaiseksi luopumassa poketista niin ihana kuin se onkin. Koska paperisaaste. Yksinkertaisesti. Nää on tosi vaikea säilöä. Näitä tulee tosi paljon. Ja niin. Täällä on sitten ruoka-ainepankkia ja sitten täällä on tracking. Otsikolla seuraava. Tässä mä oon träkännyt väärinpäin. Taas tämä sama akateeminen ongelma. Lasten kokeet syksyn aikana. Ihan vaan, että näkee, että kuinka paljon niitä on sitten ollut. Niin kuin täällä on ollut aika tiheeseenkin välillä kaiken näköistä. Sitten tää on tämmönen täpöinen merkki. Tää voi laittaa tonne, mutta mulla alkoi olla siellä ylhäällä niin paljon tavaraa, että mä siirsin sen tänne alapuolelle. Sitten on taas dashboardia. Hömppää. Tänne mä oon laittanut noita koodauspelejä. Oli tarkoitus lasten kanssa vähän katsoa näitä. Hello Ruby meillä onkin just lainassa.
mutta sitten ihan tommosia pelejä, mutta ei ole kirjattu. Sitten täällä on painojen noita saliliikkeitä ja painojen seurantaa ja sitten on body measurementsia. Sitten träkkää myös salitreenejä. Tässä on nyt elokuusta alkaen. Puntit tarkoittaa salitreeniä. Kävelyä, sitten tuolla jotain erikoista, ne on sitten merkitty tänne. Ja sitten välillä saattaa olla lenkkaria tai jotain muuta, että on lenkillä. Cheat mealia. Täällä... Jaa niin, ne puuttuukin täältä ne alkuvuoden, silloin oli... Täällä on ollut vähän niin kuin tiiviimpää tahtia, niin kuin näkyy täällä on ollut paljon treeniä. Silloin oli vielä motivaatiota, mutta sitten tuli marras-joulukuu ja kaikki laski kuin lehmän häntä. Siis ihan aihealue kuin aihealue elämässä, niin jotenkin mikään ei ole vaan maistunut. On ollut jotenkin raskas nämä kaksi viimeistä kuukautta. Ja sitten mä oon ollut tuolla kipeäkin välillä. Tossu on vähän painanut. Josko se tästä taas uusi vuosi ja uusi arki? Valoa kohti mennä. Viime lauantaina se kääntyi parempaan suuntaan. Valon määrä kasvaa. Mä arvostaa nämä penelopet, kun ne kädet on tälleen levällään, niin ne ei mahu tänne väliin. Isoja. Sitten on tää tasku, missä mä oon säilyttänyt noita tarroja, joita mä käytän näissä inserteissä. Nämäkin on Peanut Planner Colda. Sitten on Brain Dumpia. Elikkä ihan vaan random stuffia. Kauheasti kaikkea ylimääräistä. Mä en halunnut ekalle sivulle kirjoittaa mitään. Sitten on velkakirjaa ja Tombow Trackeria. Oho, nyt taas kamera huojuu. Onko on näitä kiiltäviä pintoja tässä kameraa edessä, niin, tai siis kun valo osuu niihin, niin kamera kääntää kaikki tummaksi. Sitten on jo joululahjalistaa ja sitten mä tilasin Rekosta joulusruokaa ja sitten mulla on postit lapuilla ollut vähän sitä sun tätä täällä aina väleihin liimattuna. Tässä nyt esimerkiksi on joku, mitä on tehnyt kaupasta ostaa, kun on ollut kaupungilla asioilla. Sitten mulla on täällä tämmönen Peanut Planner Cole on tämmönen tracker insertti, missä voi trackata, että mitä hänen inserttejä on niinku ostanut tai hankkinut, ettei tule ostettua samoja inserttejä siis tuplana. Täältä voi tarkistaa siis. Ja nämä mulla nyt on siis pocket koossa, nämä insertit. Tää on jatkuu toiselle puolelle. Sitten oh crap. Password, sit pannaan piiloon. Se on siis tällainen insertti, sekin on Peanut Planner Colta muistaakseni. Anyplansilla on vastaavia, mutta musta tuntuu, että sillä on niinku isompaa kaikki. Että Peanut Planner Colla on silleen vähän niinku tiiviimmin kaikki. Että sinne tavallaan pienemmällä käsialalla tää kirjoittaa, mutta mahtuu enemmän. Mä oon koodannut kyllä kaikki mun salasanat, ettei siellä mitään tärkeää paljastu. Ja sitten page lifteri viimeisenä ja lisää koristeita. Täällä mulla ei itse asiassa tajua olla mitään, koska se bulkkaa tätä vielä lisää, niin sinne en ole laittanut mitään. Mutta näin mä oon tätä nyt käyttänyt ja tämmöiseksi tää nyt jää. Siis rakastan tätä nahkaa, rakastan tätä planneria. Mä oon sen faaninkin unohtanut sen krokon Filofaxilta. Tää on vaan jotenkin ollut niin ihana. Ja mä rakastan jotenkin tätä värittömyyttä. Mikä tässä on. No nythän nämä tietysti heijastelee kaikkia värejä nämä täbit täällä, mutta siis jotenkin tämä neutraalius on vaan niinku tuntunut omalta. Kaikki muu tässä niinku natsaa, mutta ei tämä osuus. Ei tämä paperin määrä. Siis hirveätä tulostelua, hirveätä leikkaamista ja se ei vaan nyt niinku... Jostain on luovuttava, kun asioita on paljon. Ja se on nyt tämä väsääminen, mistä mä olen päättänyt luopua.
Elikkä mulle on tulossa Hobonichi Weeksi. Ja sillä koitan nyt sitten pärjäillä. Katsotaan kuinka pitkälle se kantaa. Ja Chicksparrowlta tilasin siihen kannet, mutta tehdään siitä sit, yritetään tehdä siitä sit oma video. Toivottavasti te ette ole ihan merisairaita tästä kameran huijumisesta. Se voi olla aika ärsyttävää, mutta se on joko näin tai ei ollenkaan. Näin. Kiva, jos jaksoit katsoa. Tilatkaahan Instaa ja kanavaa, jospa me tästä taas aktivoidutaan. Hannemarilla siellä tietysti pikkunen vie kädet ja ajan, että hetken aikaa voi joutua hänen videoita vielä odottelemaan, mutta kyllä meillä ainakin jotain yhteisiä videoita saattaa olla tulossa. Ja no vannomatta paras voi olla, että ne julkaistaan ennen tätä videoa, niin en ehkä sano nyt mitään. Mutta tämä oli tämmöinen. Kiva, kun katsoit.